Tiesitkö, että Suomessa on enemmän saunoja kuin autoja? Jotta haluaa olla paras, niin pitää reenata. Ja nyt mä oon täällä. Kiitos. Kiitos. Meikälaista tämmönen stäkki näitä kiekkoja. Suoria kiekkoja. Erittäin suoraan lentäviä. Heittää hyssyä, lentää suoraan, heittää antsa, lentää suoraan, heittää väärinpäin, lentää suoraan. Mikähän näiden nimi voisi olla? Pistä kommentteihin. Jos arvaat oikein, niin me kantaa 100 000 pistettä sille korvaan. Elikkä niin, meikä esittelee, mitä heitä tänään suoraan. Linjaukset, kädenkulmat, kiekkokulmat, antsa, hyssyä, systeemi. En tiedä. Joo. Okei, elikkä lähdetään perusasioista. Ensinnä, hyvä kiekko Exceliltä. Suora putteri, niin sit sä tarvit tämmösen, että sun ei tarvi heittää kädet hikisenä tai märkänä tai ikinä. Liikutaan heittosuuntaan ja heitetään sinne päin. Mä enkä tykkää ottaa vauhit suoraan, sit astuu viimeisen askeleen vähän sivuun, mut kuitenkin paino menee tonne päin. Elikkä lippua kohti. Se on niin suora kiekko, että se näyttää kaikki noin virhe, mikä tossa on. Elikkä nyt se meni 4 metriä lipusta oikealle. Harmi, mä en osaa vielä. Sen takia mä oon täällä. Tehdään tii tähän. Sitten lähdetään hyssyt liikkeelle. Elikkä kun lähdetään heittämään hysseen, otan tii vasemmasta rannasta oikeaan vauhtiin. Ei nyt aina, riippuu tietenkin miten tii on. Mutta lähdetään kuvittelemaan sitä linjaa. Ja sit vaan tähdätään sinne päin. Ja oikeastaan sama juttu, että paino liikkuu sinne päin, mihin heitetään. Viimeinen askel sille, että pystytään kääntämään lantio ja saatto sinne päin. Elikkä esimerkki. Otetaan suora kiekko, sitten kuvitellaan. Mä tähtään vähän niin kuin tonne putkistoon, että se heitto lähtisi sinne päin. Muistakaa tässä vaiheessa, jos heitä ylöspäin, niin reach back vähän alempaa, koska peilikuva alhaat ylöspäin. David Felberg, mikä se juttu tää on. Mutta joka tapauksessa. Nyt se ehkä vähän skippaa ohi. Mutta aika hyvä. Kuvitelkaa linja, pistäkää hysseen. Se kiekko tekee työn. Anhyseriin, samaa hommaa. Kaikki muistaa syksyltä, kun meikä opetti, että käsi kiekon päällä koko ajan samassa asennossa. Sitten se tähtääminen. Taas paino suoraan tonne päin. Kaikki liikkuu sinne. Tähdätään kuvitella sitä linjaa. Ja nyt tulpa vähän lähemmäs. Eli kiekon pystyy heittämään nokka alhaalta nokka pystyssä. Jos että nokka pystyssä, niin kiekko flexaa, stallaa. Tää on tosi yleinen, jos ei osaa heittää antsaa. Mutta opetelkaa heittää nokka alhaalla, niin se ylivakaankin kiekko pitää sen antsan. Ja sit se menee tonne lipualle. Puttereilla on pakko heittää ihan vähän nokka pystyssä, ellei se ole maailman ylivakaan putteri. Että se lähtee flexaamaan sitä. Niin, samalla tavalla kuin hysse antsa. Paino, askel, lantio, alhaat ylöspäin. Jos ei sitä ylöspäin. Jos sitä alaspäin, niin sitten ylhäältä alaspäin. Mutta muistakaa kääntää kans kroppa sinne, että se lähtee kans. Mä en edes tiedä, mitä mä näin selitän tässä, mutta annetaan palaa. Vähän liian vähän antsa. Pistää uusi. Parempi. Aika hyvä. Tähtääminen. Tietenkin porukkahan puhuu, että reachback tapahtuu suorassa linjassa. Facts. Mutta heitto lähtee kyllä täältä. Mutta mä en tiedä, miksi pitäisi ajatella, että heitto lähtee täältä. Kun mä ainakin itse ajattelen, ainakin tämä toimii mulla. Ihmiset tietenkin erilaisia. Mutta reachback suoraan. Sitten mä lähden vetämään, kääntymään samaan aikaan. Ja kuvittelen, että mä vedän sitä suoraan linjaa. Koska silloin kaikki liikkuu sinne heittosuuntaan. Jos mä rupean kuvittelemaan, että mä teen näin, kiekko lähtee tonne noin. Nimenomaan. Ja siinä on mitään järkeä. Elikkä kuvitelkaa tätä suoraa linjaa, niin se heitto lähtee sinne päin. En ymmärrä, miksi pitäisi ruveta työntämään sitä tuonne. Sitten se lähtee sinne, jos se heittää sinne. Mutta sitten kuvittelet lentää suoraa linjaa, niin sitten se lähtee sinne. Kaikille oululaisille, mähän tein haasteen, että paikataan putteri päätyy, mutta oikeasti paikataan putteri tuolta verkkojen yli, niin se on se oikea haaste.
kattoon ja takaisin. Ei mennyt yli. No, kun hiukset karkaa, niin pitää pistää lätsäpää. Mainos. Roppari. Menikohan liian alas? Nyt on. Lähti tolleen. Osu puhelin. Laske. Porukkahan tää ainakaan Väinö ei tiedä, että mulla on hyvä fore, mutta mä eikä nyt näyttää. Tälleen kevyesti 120. Tietenkin heittoon kuuluu tarkkuus kans, mutta päähän on 90 metriä. Niin, en tiedä mikä homma. Se oli semmoinen video, ei mitään ihmeellistä tällä kertaa. Toivottavasti joku saa jotakin irti noista pikkutipseistä, mitä meikä antoo. Pari viikon päästä meikä lähtee Espanjaan. Meikä ainakin tosi innoissa, pääsee heittämään. Toivottavasti siellä on yhtä kuiva ilma kuin täällä. Ja vielä vähän lämpimämpi, että pääsee sortitilas heittämään. Eikä ole pitkä hihasten päällä. Mutta. Eikä siinä. Kausi alkaa talisesti. Toukokuussa. Ja nyt rupeaa tulee viikoittain videota. Kaiken näköistä settiin. Espanjasta varmaan tulee. Ja vielä on pari tallellakin. Mitähän tässä sitten kertoisi? Joo, eikä tässä. Makeat maisemat. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tästä tähän.